No niin. Tervetuloa tähän Pallotero 37 tiedotustilaisuuteen. Ihan taustaa, että me edusjoukkueen pelasi loistavan kauden, voitti kolmosen lohko, saavutti sarjapaikan kakkoseen. Sitten alkoi kova työ sekä meillä pelaajilla että johtokunnalla lähtee miettimään sitä, että miten me valmistaudutaan tähän kakkosen nousuun. Tietenkin ensimmäisenä tavoitteena oli saada joukkue kasaan ja turvata myöskin tämän rahoitusta, että pystytään pelaamaan sitten kakkosessa. Ja niitä on pitkät sopimusneuvottelut takana. Jouduttiin ottamaan hieman jatkoaikaakin tähän. Mutta eilen meillä johtokunta kokoontui ja ilokseni voin todeta sen, että Pallokerho 37 on päättänyt ottaa paikan kakkossa vastaan. Meidän tavoitteena oli, että saadaan omista pelaajista sopimuksia siten, että meillä olisi noin 15 kenttäpelaajaa ja 2 maalivahtia. Heidän kanssaan allekirjoitettu sopimukset ja tähän tavoitteeseen on päästynyt. Ja näitä pohjitellaan sitten tämä kakkosen paikka niin päätetty ottaa vastaan. Ja se on todella hienoa, että me saatiin tällainen tulos aikaisemmin, koska ensi vuosi on Pallokerhon juhlavuosi, 20-vuotis juhla, mikä on parasta, että me pelataan silloin kakkosen sarjatasolla. Kyllä sitä minä jatkan valmentajana, että eikä se mulla päävastuu ole. Kerrotko muuten valmennuksesta, minkälainen tiimi sinulla on ympärillä? No, Vigren Jani jatkaa siinä kanssa ja sitten tuo Huutana Alosen Tuomas on siinä vähän hyökkäyspäätä. Hän katsoo sitä tarkemmin hänen silmin. Se ei ole ikinä mulle ollut niin vahvi alue se hyökkäyspää. Ihan hyvä, että on muitakin ideoita ja minä ajattelen aina sen silleen, että mitä isompi kuitenkin se valmennustiimi, että pystyy sitten vaihtamaan ajatuksia ja näkee vähän eri kantilta, kun kaverit on semmosia, että varmaan homma toimii, että ei tule tämmöisiä niin kuin ylitsepääsemättömiä ristiriitoja niin sanotusti, niin silloin se on aina minun mielestä etu, että se on enemmän porukkaa ja jokainen katsoo vähän omalta kantiltaan ja sitten kun sitä päästään keskustelemaan, niin päästään asia ytimeen. No jos minä sanon tuohon, niin nyt varmaan ruvetaan tarkemmin kartoittamaan jonkinnäköistä pohjatyötä, joita aina on tehty tuossa, mutta kyllä siihen muutama pelaaja varmaan tulee jostakin ja pitää nyt katsoa hyvin tarkkaan sitten, että minkä tyyppistä pelaajaa me tarvitaan ja mille pelipaikalle ja kuitenkin minä näen sen sillä tavalla, että pitää olla semmoinen suht monipuolinen pelaaja, että ei välttämättä ehkä lähdetä hakemaan ihan niin kuin semmoista yhden paikan täsmähankintaa, että vähän semmoinen monipuolisempi, että jos ajatellaan, että on vaikka laituri, niin mahdollisesti pystyy pelaamaan laita pakkia ja laita hyökkääjää ja tämmöistä kombinaatiota. Ja pitää olla kuitenkin semmoinen selkeä vahvistus ja tavoitteellinen urheilija, että ei sitten ihan kuka tahansa, kuka tulee sitten ulkopuolelle. Ja katsotaan. Aika sillä tavalla avoin tässä vaiheessa vielä ollaan, että nyt on saatu selville se, että lähdetään kakkoseen ja nyt ruvetaan sitten kasaamaan sen joukkueen kuntoon. Ja niin kuin aikaisemmat vuodet on opettanut, niin nyt tarvitaan jokainen pelaaja, ketä täältä löytyy, että me saadaan mahdollisimman laaja rinki, että meillä on sitä porukkaa harjoituksissa. Että se on se tärkeä asia, sitten katsotaan missä kukin pelaa, mutta se, että meidän pitää saada sitä porukkaa enemmän sinne harjoituksiin. PK37 puheenjohtaja Tapio Leskinen. Seura päätti ottaa kakkosen paikan vastaan. Millä mielillä nytten? No tosi upeita. Kyllähän me juhlavuosi ensi vuonna, niin kyllä me ollaan paikka ansaittu kakkosessa ja pelaajat ansainneet. Ja me ylpeinä lähdetään sitä pelaajien ja kaikkien yläsavolaisten toiveiden mukaisesti pelaamaan ja pärjäämään kakkosessa.
Hieno jalkapallo kesä 2017 on siis edessä. Kyllä. Tervetuloa kaikki jo ennakkoon katsomaan ja kannustamaan PK:ta. Vornosen Lasse, Pallokerho on päättänyt ottaa kakkosen paikan vastaan. Joukkue pelasi hienon kesän. Milläs mielellä tulevaan kautta? No, odottavalla mielellä ja katsotaan, mitenkä lähdetään liikenteeseen. Että varmaan työntäyteinen kesä edessä ja lähdetään parantamaan vielä joukkueen peliä. Ja jonkinlainen tai samanlainen runko suurin piirtein meillä pysyy kasassa. Ja katsotaan, ihan mielenkiinnolla odotetaan tulevaa kesää. Pelaajat lähti mukavasti tähän projektiin mukaan. Runko jatkaa. No kyllä, suurin piirtein jatkaa. Ja totta kai meidän pitää tehdä paljon enemmän töitä ja saada vielä joukkue paremmaksi harjoittelun avulla. Ja katsotaan sitten, mihin se riittää. Mitenkäs Pallokerho aloittaa harjoittelun nytten? No varmaan tuossa marras-joulukuun vaihteessa ruvetaan pikkuhiljaa harjoittelemaan ja siitä sitten kohti toukokuun alkua, milloin varmaan todennäköisesti noin sarja alkaa.